Alright. Elikkä tässä on nyt mun ihan eka virallinen turnauspeli, jonka mä pelasin niinku oikealla laudalla paikan päällä ihmistä vastaan kasvotusten. Ja se on sellainen pitkä turnaus, niin pitkä, että minulle ja mun vastustajalle annettiin molemmille peliajaksi 1,5 tuntia ja 0,5 minuuttia sen lisäksi joka siirron jälkeen. Ja tämä peli kesti sitten sen 4 tuntia. Ja aika pitkä taistelu oli. Ja nyt mä näytän millainen se oli. Eli mä pelaan valkoisilla ja aloitan pelin E4. Ottaen keskustaa haltuun. Musta tekee samoin vähän sivusta. Ja tässä tilanteessa hyvin yleistä on pelata ratsu tähän tai sotilas tohon. Mutta koska ne on niin yleisiä, niin niihin on sitten myös varauduttu. Mutta mä päätän poiketa tästä ja alkaa pelaa mun omaa peliä siirrolla B3. Antaakseni tilaa lähetille tähän, joka ottaa sitten keskustasta näitä kahta ruutua itselleen. No, musta ottaa keskustasta enemmän tilaa, tai no, ei se nyt enemmän ota, mutta se ottaa samaa tilaa, samasta tilasta vahvemman hallussapidon. Sillä vahvasti tämä ruutu nyt hallussa. Sitten mä laitan sen lähetin siihen ruutuun, mihin se oli tarkoitettu. Samalla hyökätän tähän sotilaaseen. Musta puolustaa sen sotilaan. Sitten mä tuon mun ratsun peliin. Hän tekee samoin. Mä otan lähetinkin peliin ottaen tätä ruutua haltuun. Se on nyt tosi hyvässä hallinnassa mulla. Mutta samalla tää lähetti antaa painetta kuningaspuolelle, josta on minulle hyötyä. Musta sitten ottaa lähettiin se kuninkaansa edestä pois, jotta se pääsee turvaan. Ja sitten mä otan kuningattaren mun kuninkaan edestä pois, jotta se pääsee turvaan. Mutta ennen kuin se pääsee turvaan, niin mä huomaan, että musta uhkaa nyt B5 sotilaspuskua, joka mun on pysäytettävä. Näin mä teen A4 estäen, tai siis ottaen hallinnan ruudusta B5, jolloin siihen ei voi antaa sotilasta, koska mä tulen vaan syömään sen. Näin. Mut no, mitä ihmettä? Mut siis noin ei tapahtunut, koska mä otin sitä hallussa. Mä otin siitä ruudusta. Otin sen ruudun haltuun. No sit musta jatkaa peliänsä. Ja sitten mä laitan sen kuninkaan vihdoin turvaan. Mut sitten melkein heti kun mä pelasin tää siirron, mä muistin, että eihän mun pidä kuningasta laudan tämän puolelle laittaa turvaan, koska sehän mustahan aloittaa hyökkäyksen juuri tällä B5 myöhemmin sitten pelissä. Ja mä tajusin jo, että olevani häviöllä niinku tässä, niin kuin tietokonekin sanoo varmaan. Jo ennen tätä siirtoa peli oli tasan 0-0 tilanne. Sitten kun mä laitoin kuninkaani keskelle vaaraa, niin nyt tää peli on mustan eduksi. No musta jatkaa. Se nyt aloittelee tätä hyökkäystään ottaen tätä B5-ruuta parempaan haltuun. Mä koitan saada tätä ratsua pois. Tai siis mä tarvun ratsun peliin mukaan. Sitten taas ottaa lisää voimaa tuohon ruutuun. Ja tässä vaiheessa tää voima on aivan liikaa. Mä en voi sitä enää
mitenkään muuten estää kuin vaan laittamalla lähetin tähän, jolloin jos tämä sotilas liikkuu, niin mä vaan syön tämän tornin. Mutta mun vastustaja näki tämän ja otti tämän tornin pois tieltä ja samalla laittoi sen torninkin tukemaan tätä puskua. No, nyt on... Mä en voi tätä puskua enää mitenkään pysäyttää, mä en tehnyt kaikkeni. Niin sitten viimeisenä toivona mä koitan aloittaa vastaiskua laudan keskellä, mutta se ei ole tarpeeksi voimakas tehdäkseen mitään, joten musta vaan jatkaa tällä omalla alkuperäisellä suunnitelmallaan. Mä vahennan sotilaat pois ja hei, sitten mä huomaan, että tää ratsu tässä ruudussa on kyllä aika iso päänvaiva. Sitten tämä ratsu myös uhkaa syödä tätä ratsua silloin, kun hän musta puskee tämän sotilaan tähän. Jolloin mun ratsu on siirryttävä jonnekin, jonka jälkeen tämä musta ratsu syö tämän ratsun ja mä syön kuningattarella takas. Ja sitten tämä sotilas kaatuu, eikä sitä ole enää. Ja se kuningatar on tässä, eikä tässä puolustamassa sitä sotilasta. Tämä mä näytän. No niin. Niin, jotta näin ei tapahtuisi, mä otan tartun tästä keskeltä pois. Sitten mä tässä huomaan, että ei hitsi, tää musta kyllä tulee ottaa tällä sotilalla tulee syömään takaisin, ja sitten kun se syö sillä sotilalla takaisin, sillä 4 sotilasta marssimassa mun kunkkua kohti. Et mä olin aivan epätoivoisena jo tässä tilanteessa, että ei hitsit, miten mä en muistanut tätä. Miten mä en paremmin osannut varautua tähän hyökkäykseen. Mutta sen sijaan, että se vastustaja syö tällä sotilaalla, se syökin tällä sotilaalla. Mä silleen, mitä ihmettä? Okei. No, se nyt hyökkää tätä ratsoa, niin mä otan sen pois tieltä. Ja tässä mun kunkulla on aika tukalat oltavat, kun mustalla tämä hyökkäyslinja nyt auki, jota se voi hyödyntää tuomalla tornit ja tähän jotenkin, ja ehkä kuningattarenkin. Ja tässä se epätoivon tunne on suuri, mutta sitten mun vastustaja pelaakin, no joo, eka se ottaa mun lähetin pois. Mutta sitten se syö tämän sotilaan tästä F4, ja mä silleen, what? Okei. Vastustajalla oli varmaan ideana, että mä syön kuningattarella takaisin. Mutta sen jälkeen se pelaa lähettiinsä tähän, jolloin mä en voi sitä kuningattarta pois tieltä siirtää. Ja se saa mun kuningattaren. Ja koska kuningatar on arvokkaampi kuin lähetti, niin musta olisi tässä asemassa suurella voitolla, kuten näette, 8 sotilaan etu näyttäisi, arvioisi koneen olevan tässä. Mutta mun ei ole pakko syödä. Voi hitsin nuolet oikeesti. Mun ei ole pakko syödä tätä sotilasta kuningattarella. Tätä sotilasta. Ja koska tämä sotilas tästä siirtynyt tähän, se ei suojaa enää tätä ruutua. Ja niinpä mä syön sen sotilaan lähetillä. Ja nytten tää mun kunkku saa vähän hengitystilaa, kun sillä on lähettiä tässä edessä. Ja mä alan pääsemään tähän peliin takas, kun nyt se sotilas tässä ei enää hallitse tärkeitä ruutuja mun kuninkaan vierestä, niin mulla on sitä hengitystilaa nyt enemmän. Pääsee hengittää vihdoin. No, vastustaja vähän näkee, mitä se teki, ja koittaa jatkaa sitä hyökkäystänsä torni A8-siirrolla lisäten tulivoimaa tähän juuri mainittuun hyökkäyslinjaan. Mutta mä siirrän kunkkuni tähän puolustamaan ratsua.
Mutta koneen mielestä tämä oli epätarkkuus. Kone ehdotti siirtoa ratsu B4. Mä näin tämän siirron, mutta koska se ratsu on nyt tässä, niin mun kuningatar ei näe tähän. Ja mä pelkäsin, että sit kun musta pelaa näin, niin sillä ihan hulluna tulivoimaa tässä linjassa. Mutta koneen mukaan, niin peli on tasan. Koneen mukaan tämä ratsun ja lähetin tuoma turva tulee olemaan tarpeeksi tämän hyökkäyksen estämiseen, mutta minä en uskaltanut näiden turvaan luottaa, minkä takia mä sitten päädyin pelaamaan kuningas B2. No sitten mun vastustaja pelaakin tämän kuningatar A5-siirron. Ja mä otan nämä kuningattaret pois, että se oli ihan hyvä, että mä en sitten pelannut ratsu tähän, koska mä sain sen kuningattaren pois. Ja tää siirto mä vähän ihmetytti, että kun mä sain tähän hengitystilan, lähettini tähän, niin tää musta hyökkäys heikkeni aika pahasti. Ja ainut toivo, miten se voisi tätä jatkaa, olisi, että se pitäisi tämän kuningattaren niin kuin pelissä. Mutta nyt kun se tarjosi niiden vaihtoa, niin totta kai mä ne otan. Ja nyt ei siellä mitään hyökkäystä enää. Ei se 2 tornilla enää. 2 tornia ei ole enää tarpeeksi suuri voima tuottaakseen voitokkaan hyökkäykseen. Se olisi tarvinnut sen kuningattaren. Mutta sitä ei ole enää. Ja sen takia sitä hyökkäystä ei enää ole. No, hyökkäys on päättynyt ja mä potkaisen tämän tornin pois. Hus. Ja sitten se lähtee. Mä katson tätä lautaa siinä hetkessä ja katson, että tää sotilas on nyt aika heikko, nyt kun tää kunkku ja kuningatar ei ole näissä ruuduissa. Niin, mä lähden sen perään ja musta puolustaa sitä. Ja sitten mä huomaan, että mitä? Puolustaako se sitä? Okei. Ja kattokaa tätä mun lähettiä. Tässä vaiheessa se hallitsi niinku näitä ruutuja. Ja nämäkin on hyviä ruutuja, tosi hyviä ruutuja. Tässä 2 keskusruutua. Mutta sitten kun se pelaa tämän, mä saan enemmän ruutuja. Ja ne on vielä ruutuja sen kuninkaan vierestä, että mun lähetti on aika hyvä ja sen kunkulla vähän tukalat oltavat, mutta mulla ei ole mitään suoraa keinoa rangaista tätä, tai hyväksi käyttää tätä lähetin uusia ruutuja, niin eipä tässä, en mä sitten tee oikeastaan mitään, kun ratsukin näin kaukana kuitenkin. Mutta jos vertaa näitä minun tummaruutuista lähettiä ja sen tummaruutuista lähettiä, niin kyllä tämä mun lähetti on aika hyvä verrattuna siihen, että mustan ykkösprioriteetti tässä tilanteessa olisi saada tämä lähetti hänen lähetillään pois. No se, ennen kuin musta ei voi sitä nytten ottaa pois, koska se ainut ruutu, mistä tämä lähetti voisi tämän lähetin nähdä, on tämä ruutu. Mutta jos se nyt siihen siirtää, niin mä vaan syön sen. Niin se pelaakin sitten seuraavalla siirrolla F5, jolloin sen torni suojaa tätä ruutua. Mutta sillä välin mä pelasin lähetti D4 valmistaakseni C4-puskua sillä idealla, että mä saisin tämän sotilaan pois, jolloin tämä sotilas pystyisi sitten jossain vaiheessa juosta tänne laudan päätyyn ja tulla kuningattareksi. Joo, mutta musta jatkaa sitä lähettien vaihtoideaa. Ja sillä välin mä katson tätä mun ratsua ja mä katson, että ei kyllä tee yhtään mitään tässä laudan reunalla. Otan sen peliin keskemmälle lautaa. Ja nyt musta vihdoin toteuttaa tämän lähettien vaihdon. Mä sitten vaihdan ne, kun
kun se musta lähetti pääsi tälle samalle linjalle. Nyt tämä mun lähetti ei ole enää niin vahva, koska sillä oma lähetti tässä haastamassa sitä, niin mä otan sen sitten pois. Ja nyt mä toteutan tämän C4-puskun. Niin ja tässä ne kelloajatkin. Olisikohan tässä vaiheessa kulunut jo niin kuin 2 tuntia Jyväskylän joukkue shakin turnauksesta, SM-liiga joukkue shakin turnauksesta, jossa pelasin. Niitä tässä vaiheessa oli kulunut 2 tuntia jo. No, mustan ei tässä vaiheessa kannata ainakaan tätä sotilasta syyä, koska sitten mä vaan syön sen takaisin ja mä säilytän mun kauniin sotilasketjun. Ja se olisi ihan hyvä vaan, jos mä itse syön tämän, koska silloin lähetti syö takaisin. Ja mulla on ihan surkea sotilasketju, kun nämä sotilaat ei suojaa toisiaan ja ne on aika heikkoja, niin se ei nyt tee tällä asialle mitään juuri sen takia. Sitten sillä välin musta siirtää torninsa takaisin. Ja mä alan katsoa näitä avoimia linjoja tässä, että vitsikö saisi torni johonkin näihin. Ja samalla estäisi mustan tornin. Siis olisi tosi hyvä, jos valkoinen torni näitä linjoja hallitsisi, eikä musta torni. Niinpä sitten mä haastan tätä hyökkäyslinjaa omalla tornillani. Ei hyökkäyslinjaa vaan, kun ihan avointa linjaa. Mutta sillä välin musta koittaa ottaa tämän linjan haltuunsa. Nyt se uhkaa päästä tähän ruutuun tornillansa, jolloin se antaa shakin ja samalla voisi syöttämään sotilaan. Ja mä alan miettiä keinoa, jolla saada toi torni pois tästä linjasta. Ja sitten mä ajattelin, että no mähän syön ton pois. Sitten se tulee takaisin. Sitten se tulee takaisin, tai siis pois. Ja sillä välin, nyt kun se torni ei ole tässä, niin mä otan itse tämän linjan haltuun. Niin no, musta sitten jatkaa peliänsä ilman tätä linjahallintaa. Sitten mä katson taas mun ratsu, että alan miettiä, mitkä ruudut olisi hyviä tälle ratsulle. Ja sitten mä katson, että nämä ruudut olisi aika hyviä. Tää ruutu sen takia, koska se pääsee tästä ruudusta näihin ruutuihin ja samalla uhkaa tätä sotilasta ja tätä sotilasta. Ja nämä ruudut on hyviä siksi, koska jos se lähetti tulee syömään sen ratsun tästä, niin sitten mä syön sotilaalla takaisin, jolloin se sotilas uhkaa päästä juoksemaan kuningattariksi, jolloin joko torni tai kuningas on vartioitava tai estettävä tämän sotilaan eteneminen. Siten nämä 3 ruutua olisi aika hyviä tälle ratsulle. Ja niinpä mä koitan päästä tätä reittiä tähän ruutuun. Noniin. Sillä välin musta koittaa ottaa uudestaan tämä linjansa haltuun. Ja otan nämä tornit pois, kun ei mulla oikeastaan mitään muuta voi ole tehtävissä, kun jos mä en tätä tornia liikuta, niin sitten se syyään. Ja jos mä liikutan sitä tornia jonnekin muualle, niin sitten se pääsee tänne mun reviirille uhkaamaan asioita. Niin ainut hyvä siirto tässä tilanteessa on oikeastaan, että ottaa tämän tornin pois. No, sitten nyt mun ratsu vihdoin pääsee tähän ruutuun. Ja musta huomaa, että mä lähden uhkaan tätä sotilasta 2. Ja hän puolustaa sitä vain 1. Niin hän nyt pikaisesti ottaa sen sotilaansa pois siitä ruudusta, että se ei tule syödyksi. Ja mä sitten syön sen sotilaan takaisin. Näin. Ja nyt mulla on se täydellinen, kaunis sotilasketju, josta mä puhuin. Nämä sotilaat suojelevat toisiansa. Ja se on kaunis näkymä, nämä tällaiset sotilaat. Ja nyt mä uhkaan tämän sotilaan juoksuttamista tänne laudan reunaan. Mutta ennen kuin mä
tekisin niin, mun on estettävä musta oma sotilasjuoksu täältä laudan toiselta puolelta. Tietokone kuitenkin tässä sanoi, että niin, mun pitäisi alkaa juoksuttaa tätä sotilasta, koska nämä sotilaat ei ole tarpeeksi nopeita, että mun sotilas pääsee ennen hänen sotilaitansa laudan reunaan. Mutta mä en tätä ideaa toteuttanut, koska mä pelkästään tätä pääsee tätä reittiä jonnekin minun reviiriin uhkaamaan asioita tukeakseen tätä sotilaspuskua. Niin sen takia en näin tehnyt, vaan käytin kaikki resurssini ensin vastustajan sotilaspuskun estämiseen. Ja mä nyt tuon kunkkuani lähemmäs, jotta nämä sotilaat ei pääse läpi. Ja nyt musta vaan tuo enemmän sotilaitaansa tähän marssiin. Mut sit mä huomaan, että vitsi olisi hyvä, että jos mä vaan lukitsisin nämä sotilaat paikoille, että ne ei pääsisi yhtään etenemään. Ja niinhän mä teen. Nyt tää sotilas ei voi edetä. Eikä tääkään oikeastaan, koska sen edessä on sotilas. Ja se ei voi uhrata tätä sotilasta. Se ei voi uhrata tätä sotilasta saadakseen tämän sotilaan pois tieltä, jotta tämä sotilas pääsisi läpi. Niin se ei voi uhrata tätä sotilasta, koska mun ratsu näkee tämän ruudun. Niin nyt mulla on tää asema aika lukossa ja mä voin ihan kohta jatkaa tätä omaa hyökkäystäni, tai siis marssiani. Mutta se musta nyt ohesta lyö mun sotilaan. Ohesta lyö. Jos te ette tiennyt, että näin voi syödä sotilaan, niin googlatkaa ohesta lyönti, niin tulee selviää teille. Mutta tämä on oikea shakkisääntö, jota voi oikeassa pelissä pelata. Ja niin hän teki. Niin hän mun vastustaja teki. No, sitten se ei voi oikeastaan tätä sotilasta liikuttaa, koska mä vaan syön sen. Ja no tätä se voisi. Ja ehkä kannattaisikin liikuttaa tätä sotilasta, jotta se lähetti pääsisi tähän peliin mukaan. Mutta mun vastustaja ei tee näin, vaan koittaa siis siirtää lähettinsä tähän. Varmaan sillä idealla, että sitten jossakin vaiheessa, kun tämä sotilas menee pois sieltä, niin hän saa tämän sotilaan. Mutta jotta tämä sotilas voisi liikkua, niin on tämän sotilaan liikuttava pois sen edestä. Mutta mä en anna sen liikkua, mä heitän ratsun sen eteen. No, se lähetti ei nyt pääse peliin tätä reittiä. Niin sitten mä ajattelin, että se pelaa tämän siirron edelleenkin sillä idealla, että jossakin vaiheessa se kiertää lähetilläänsä tänne ja täältä tänne tai jotain. No, se ei nyt siirrä sotilastaansa tähän, vaan laittaa lähettiinsä. Se niinku valmistelee jo omaa niinku reittiänsä lähetille, mutta eihän se ole valmis. Siinä on vielä tää sotilas edessä. Ja mä nyt estän senkin sotilaan liikkumisen. Mä laitan sen sotilaan eteen sotilaan, jotta se ei pääse liikkumaan. Ja nyt tää koko paikka on lukossa. Ja huomaatte, kuinka surkea tää lähetti oikeasti on. Siis se ei pääse ikinä. Se ei oikeastaan tee tässä mitään. Tää sotilas on suojattu. Eikä se tässäkään tee mitään, koska no sillä on sotilaat edessä. Ja täälläkin mun sotilaat suojaa näitä ruutuja. Siis tää lähetti on niinku tosi surkea nyt. Ja mä silleen niinku, miten tää nyt antoi mun lukita tän koko homman laudan tähän asemaan. No, nyt kun tää koko mustan hyökkäys vihdoin on lukittu ja pysäytetty, niin mä suunnittelen omien sotilaiden puskemista. Ja musta tajuaa tämä ja tuo kuninkaansa lähemmäs näitä sotilaita, jotta ne eivät pääsisi läpi. Ja tässä mä ajattelin, että
mä työntäisin tämän sotilaan ja tämän sotilaan, jolloin mä saisin kaksi tällaista vapaa-sotilasta, jotka tukisi toisiaan. Mutta tässä vaiheessa mä pelkäsin, että tää lähetti pääsee peliin täältä, minkä takia mä en tätä siirtoa pelannutkaan, vaan aloin mennä suoraan kunkulla eteenpäin valmistaen tätä sotilaspuskua. Ja no, mulla on nyt kaksi sotilasta täällä, ne on nyt vähän erillään toisistaan. Erillään toisistaan, niiden on vähän vaikeampi nyt toisia tukea, kun on erillään toisistaan, mutta mä ajattelin, että kyllä se kunkku ne saattaa sitten tänne laudan reunaan. Mutta sitten mä tajusin, että eihän tää kyllä, kun mulla kunkkuja lähetti täällä vastassa ja mun pitäisi edes yksi näistä kahdesta sotilasta saada laudan reunaan, niin jotta näin voisi tapahtua, mun täytyy saada tämä ratsu peliin. Mutta kun mä tuon tämän ratsun peliin, nämä sotilaat alkaa marssimaan. Niinpä sitten mä otan kunkulleni tilaa, tai siis teen kunkulleni reitin näihin sotilaisiin. Ja menen niiden perään. Mutta tämä siirto on oikeastaan virhe koneenkin mukaan. Joo. Tässä musta voi pelata lähetti F7, jolloin kun mä siirryn, niin se syö mun sotilaan. Ja mulla on yksi sotilas vähemmän. Ja peli olisi tasan. Mutta peli on tasan, koska hän sai tämän sotilaan täältä reunasta. Mutta tässä huomaatte, ennen kuin mä pelasin tämän siirron, mä olin johdolla. Niin, että näin suuri merkitys sillä sotilaalla on. Niin. Mä vien mun kunkkua näitä sotilaita eteenpäin. Mutta mun vastustaja ei niinku edes näe tätä siirtoa, vaan lähetti D7 suojaten tätä sotilasta. Ja mä silleen, okei. No nyt mulla on yksi sotilas enemmän, kun sä et syönyt sitä. Ja joo, on tää sotilas suojattuna, mutta ei tää oo kyllä. Mä menen sen perään sitten. Ja niinpä mä menen sitten sen perään ja musta sitten lähetti C6 uhaten mun ratsua. Mutta mä voin suojata sen samalla kun mä syön tän yhden sotilaan. Ja mä teen niin. Ja sitten, no mustan ei kannata ei todellakaan kannata tätä ratsua syödä, koska sitten mulla on tää yksi sotilas täällä, jota mustan kuninkaan on koko ajan vartioitava ja valvottava, että se ei pääse läpi. Ja sillä välin kun se menee tämän perään, niin mä saatan mun toisen sotilaan kuningattariksi. Niin sen takia se ei päätynyt syömään sitä ratsua lähettiläänsä, vaan lähetti D5 siirron, joo. Lähetti D5. Uhaten tätä sotilasta. No, mä en kyllä kunkulla sinne kerkeä puolustamaan. Ja mä ajattelin, että nyt kun nämä sotilaat tämän ratsun edestä on minun hallinnassa, niin tämä ratsu voi liikkua, niin samapa se samalla laittaa liikkeelle ja laittaa suojaamaan tätä sotilasta. Sitten musta uhkaa tätä minun sotilasta tässä. Ja kyllä, tämä sotilas on vieläkin suojaamaton, mutta mä ajattelin, että koska tämä mun sotilas on jo niin kauas juossut ja kerennyt, niin se olisi mulle parempaa, koska tämä sotilas on
paljon kauempana kuin tämä sotilas, niin mulle on parempaa, että mä suojelen tätä sotilasta sen sijaan, että mä syön tämän sotilaan. Ja niinpä mä teen niin. Samalla kun mä suojan tätä sotilasta, niin mä uhkaan tätä lähettiä, niin sitten musta siirtää sen pois tieltä. Nytten mä voisin syödä tämän ratsulla. Kuninkaan sijaan mä voisin syödä tämän sotilaan ratsulla, jolloin tämä sotilas on vieläkin suojattuna. Mutta silloin, kun mä syön tämän ratsulla, niin tämä sotilas kaatuu. Niin ennen kuin mä syön tämän sotilaan, mä siirrän tämän sotilaan pois tulilinjalta. Ja samoin tekee mustakin. Nyt mä en voi tätä syödä enää ratsulla. Mä voin syödä tämän kunkulla, mutta edelleenkin mun sotilas täältä kaatuu, joka on edennyt pidemmälle, niin mä en sitä vieläkään aio syödä. No, sitten kun tää sotilas, se on vaan chillaamassa, just a chill guy, niin mä annan sen juosta eteenpäin. Nyt se kuningas ei voi tätä kahta sotilasta molempia estää, niin sen on otettava lähettiinsä peliin mukaan siirrolla C4. Ja sitten kun mä vieläkin juoksutan tätä, niin se siirtää lähettiinsä A6 ruutuun estäen tämän sotilaan lisää etenemisen. Ja tässä vaiheessa melkein 4 tuntia kulunut. Ja mä katson mun kelloon. Siinä 4 minuuttia enää. Mulla on 4 minuuttia tehdä seuraava siirto enintään. Ja mä katson näitä mun nappuloita. Näitä kahta sotilasta mä en voi liikuttaa, koska niiden edessä on nappula. Ja tätäkään sotilasta mä en voi liikuttaa, koska se tullaan syödyksi. Ja tää kunkku nyt, sillä on hyvin tärkeä rooli tämän sotilaan suojaamisessa, niin tätäkään sotilasta ei voi oikeastaan syyä. Ja tää ratsu suojelee tätä ruutua, jotta tää sotilas ei pääse juoksemaan. Että mulla on nyt aika lukittuina, sidottuina nämä mun nappulat tässä. Ja se musta muuten uhkaa lähetti siirtoa, jos mä nyt siirrän kunkkua jonnekin, joka vieläkin suojaa tätä sotilasta, niin nyt musta uhkaa pelata lähettiinsä tähän, jolloin kun mun kunkku siirtyy, niin tää sotilas pääseekin läpi, kun sitä suojaa tää lähetti täältä. Niin nyt on aika kiireinen ja vaikea tilanne mulla tässä. Ei. Tässä. Mustalla on tosi suuri uhka tässä. Ja mä katson näitä mun nappuloita, että ei ne kyllä oikeastaan mitään voi tehdä. Aika mun kellossa kuluu 3 minuuttia enää. Sitten mä päättelen, että no ei tää mun kunkku voi oikeastaan liikkua, että se on pakko olla tää ratsu, joka tekee seuraavan liikkeen. Ja sitten mä näen sen. Ei hitsi. Voisiko toi toimia? Mä alan laskemaan sitä siirtoa. 2 minuuttia kellossa. Ja sitten minuutti enää kellossa. Aika kuluu. Ja sitten mä pelaan sen siirron, kun mulla on 40 sekkaa mun kellossa. Ratsu. E6. No joku saattaisi heti huomata, että eikö sitä sotilas pääsisi vaan juoksemaan täältä. Ei sitä ratsu enää suojaa. No joo. Mutta mä alan juoksuttaa näitä omia sotilaitani. Shakki kuninkaalle. Sitten kun se siirtyy, niin mä syön tän lähetin. No, siis tätä mä nyt laskin. Siinä 4 minuutin aikana, jota mulla oli enää kellossa. Ja nyt kun tää on ihan seuraavalla siirrolla kuningatar tää sotilas, niin pitäisi saada oma kuningatar. Niin kun se kuningas suojaa näitä molempia sotilaita, niin mä suunnittelin, että mä uhraan sotilaan tässä vaiheessa, jotta tää mun yksi sotilas pääsisi läpi. Huomatkaa, kuinka kunkku ei voi enää estää tämän sotilaan korottautumista, niin tässä
tulee sitten kuningattaret taloudelle ja mä ajattelin tässä, että mä oon voitolla ja mulla on yksi ratsu enemmän, mutta sitten mä unohdin, että se onkin mustavuori, että se saa tämän ratsun takas. Ja nyt meillä molemmilla on yksi kuningatar ja yksi sotilas, että tietokoneen mukaan joo, taisi tasapeli. Tätä mä siis laskin, mutta tietokoneen mukaan ratsu E6 on oikea siirto, mutta eri perustelulla. Tähän asti mä olin laskenut oikein. Ja no, paras siirto on jonkun takia kuningas C6, mutta silloin mun sotilas pääsee vaan vapaasti juoksemaan, niin sen takia mä itse laskin päässäni siirron kuningas C8. Mutta sen sijaan, että mä välittömästi syön tämän lähetin ja myöhemmin uhraan sotilaan, jotta tämä sotilas pääsi eteenpäin, niin mä annan sen shakin nytten. Huomatkaa, jos se menee tänne, tämä kuningas menee tänne, niin sitten mä teen vaan kuningattaren. Niin sen takia sen kuningattaren on, ei kuningattaren, vaan kuninkaan on mentävä tähän ruutuun, että tästä sotilaasta ei tule kuningatar. Ja sen jälkeen minä olisin syönyt lähetin ja tässä aikaa me saadaan ne kuningattaret samaan aikaan, mutta tässä tietokoneen laskemassa asemassa on se poikkeus, että kun mä teen kuningattaren, se on shakki. Ja mustalla ei ole enää aikaa syödä tätä ratsua, jolloin mä saan sen pois tieltä ja mä oon voitolla. Niin, tietokone laski tätä siirtoa. Unohdin vaan, minä olisin mennyt suoraan tänne, mutta tietokone sanoi, että olisi pitänyt mennä suoraan tänne. No sitten tämä mun vastustaja tässä asemassa saattoi nähdä saattoi laskea sen, mitä multa meni ohi. Just se, että mä saan kuningattaren. Tai siis, niin siis se, että se saattoi nähdä tämän tietokoneen laskeman muunnelman tästä. Se mun vastustaja saattoi nähdä tämän. Mutta mä näin edelleen sen muunnelman, jossa mä menen suoraan tällä lähetinpelä, jonka jälkeen tästä pelistä tulisi tasapeli. Mutta mun vastustaja näki ehkä sen tietokonemuunnelman ja sitten ei päättynytkään mennä siihen puskemalla tätä sotilasta, vaan meni kunkku C6. Niin, nytten, koska mun ratsu uhkaa tätä sotilasta, niin mä voin syyä tän. Mä kerkeen syödä tän. Toisin kuin viime kerralla, tai olisin mä voinut kunkullakin tän syödä, mutta silloinkin mun sotilas olisi vain kaatunut. Mutta nytten, koska mun kunkku ei tarvitse huolehtia 2 sotilasta samaan aikaan, niin mä voin alkaa puskemaan tätä sotilasta lähitulevaisuudessa. No musta on ainut toivo tässä tilanteessa olisi pitää tämä sotilas, mutta ei se kyllä kerkeä se nyt. Se meni jo. No sitten alkaa syömään näitä mun muita sotilaita. Ja nyt mä koitan toteuttaa sitä. Koitan saada tästä sotilasta kuningattaren siten, että mä suojaan nämä 2 ruutaa sen edestä saamalla kunkkuni tähän. Niin mä sitten kierrän tämän lähetin ohitse tätä reittiä tähän. Näin. Ja kuningas vastustaja sitten uhkaa tätä mun sotilasta, mutta mä pääsen ajoissa suojaamaan sitä takaisin. Ja no, tässä yksi uhka, tämän sotilaan korottaminen. Ja sitten täällä on toinen. Vastustaja koittaa estää sitä, mutta ei se kerkeä. Mulla on nyt ratsu, sillä on vaalea ruutuinen lähetti. Ja mä uhkaan sitä ratsulla nytten. Ja sen jälkeen kun se siirtää sen pois, niin mä alan vaan puskemaan tätä sotilasta. Huomatkaa kuinka tää mun ratsu suojaa nämä molemmat valkeat ruudut. Ja siis tässä vaiheessa, tää oli viimeinen siirto.
siinä turnauspelissä ja tässä vaiheessa mun vastustaja ojenti minulle käteensä luovutuksen merkeissä ja sitten kättelimme ja peli päättyi. Niin, näin se turnauspeli päättyi. Minä siis voitin. Mä pakosti saan kuningattaren, ei se voi mitenkään enää sitä estää. Nyt kun sillä ei ole enää lähettiä, niin tää sotilas vaan menee ja tulee kuningattareksi. Joo. Ja muun vastustajan ymmärsi tämän myös, niin hän luovutti. Ensimmäinen turnauspeli. En mä kyllä tiedä, mitä mä odotin. Tai siis kyllä mä tiesin, luulin, että nämä turnauspelit on just tällaisia pikkutarkkoja pelejä, joissa pienetkin virheet ovat ratkaisevia, kuten tässä tilanteessa. Mä olin tässä voitolla, mutta sitten kun mä pelasin tää yhden virheen, niin se onkin tasapeli tää peli. Että näin pienellä sotilalla on suuri merkitys. Että kyllä että pikkutarkkoja nämä turnauspelit. Ja sitten mun voittokin tuli ihan vaan siitä, kun mulla oli yksi sotilas enemmän. Jota sitten hyödyntämällä, kun mulla on yksi enemmän sotilas täällä, niin mustan on vartioitava sitä, jolloin ja sillä välin mä pääsin näiden sotilaiden kimppuun ja sain oman voiton. Hyvä, no siis sitten kun siis tää pelihän kesti 4 tuntia ja tää oli tosiaan joukkuessakin niinku turnaus. Ja mä olin Jyväskylän joukkueessa pelaamassa Lahtea vastaan. Niin kenenkään muun joukkueiden välinen peli ei kestänyt 4 tuntia, minkä takia ne kaikki kerääntyi meidän pöydän äärelle ja ne näki juuri tämän spektaakkelisiirron, jonka perustelut meni tosi pitkälle. Joku niistä pelaajista, tai siis katsojista kysyi siltä minun vastustajalta, että miksi et sä tässä vaiheessa alkanut vaan juoksuttaa tätä sotilasta? Ja no se mun vastustaja vastasi tähän kysymykseen lyhyesti, että ei se olisi kerennyt. Mutta sitten mä salakuulin tämän kysymyksen ja ajattelin itselleni, että eikö se nähnyt itse sitä? Ja aloin itse ajattelematta. Otin tästä kysymyksestä itseeni sen, että ne muut pelaajat, tai siis katsojat, tai oli ne katsojat pelaajia, ne muut pelaajat ei ymmärtänyt minun nerokkuutta tässä siirrossa. Ja että siis mä oon niin nero, että muut ei ymmärrä. Niin hyvä mä vaan oon. Ja se on aika hyvä kehu silleen. Että niin, hyvä minä. Mut joo, näin mä ensimmäisen turnauspelini voitin. Spektaakkelisiirrolla, Ratsu E6. Jännittävä peli oli. Ja varsinkin se, kun mä pelasin tää siirron, niin oli vain 40 sekkaa enää kellossa mulla. Ja ennen kuin tässä vaiheessa mulla oli 4 minuuttia. Mun piti kiireesti keksiä joku nopeasti tepsivä suunnitelma, joka estää tämän sotilaspuskun. Ja sen kiireisen, tai siis sen nopean suunnitelman minä kiireisesti löysin. Jees. Hyvä peli oli. Hyvä kokemus. Hyvä voitto. Moikka!